Huhhuh. Keskiviikkona 4. päivä helmikuuta venemessut alkaa ylihuomenna perjantaina ja tänään keskiviikkona on tullut nyt meidän veneet tänne sisälle. Eli First 30 tuli maanantaina tuolta rahdilla päivälaivalla tuli Vuosaaren kautta, taisi tulla Hangon kautta. No anyway, tuli maanantaina tänne Suomeen jo ja sitten Halberrassi 370 tuli nyt tänään keskiviikkona Ruotsista Silja-Linen kanssa yli Helsinkiin ja nyt kello on vähän yli 2 ja nyt on tässä on vähän hiki hatussa nyt ollut saatiin molemmat veneet pukitettua tänne hyvin ja rassista on just noita kuljetusmuoveja otettu tuolta ylhäältä pois ja seuraavaksi sitten vedetään tänne alas ja pakataan kuljetusmuovit tuonne kierrätykseen. Ja sitten huomenna torstaina meillä on pitkä päivä, tullaan isommalla porukalla tänne, niin laitetaan molempiin veneisiin First 30, Halberrassi 370 ja sitten vielä meillä on toi First 18, niin kaikkiin laitetaan mastot. Näihin Rassiin ja 30 Firstiin, niin niihin tulee tämmöiset messumastot. Tosi harvinaista, että Suomessa on nyt sellaiset, mutta saadaan purjeveneet näyttää purjeveneeltä ja sitten tuohon First 18 ja siihen tulee ihan täysmasto. Eli meillä on ihan reilu työpäivä huomenna. Torstaina saadaan kokonaan nämä veneet valmiiksi ja osasto valmiiksi tänne, niin sitten perjantaina ollaan messut aukeaa 11, mutta perjantaina on 9 täällä jo alkaa niinku lehdistötilaisuuksia, eli perjantai-aamulla täällä ollaan sitten ihan tikissä, kun yleisö pääsee 11 tänne, niin täällä on Puts Plank, tämä messu, vaikka nyt näyttää rakennustyömaalta koko härdelli, niin ihme tapahtuu torstai ja perjantain välisenä yönä ja perjantai-aamuna tämä on ihan niinku täysin valmis, joten ei muuta kuin tervetuloa venemessuille.